Moro Aslak. Moro Ville. Sä oot tullut tänne kisahallille. Joo, mä en itse asiassa tänne tullut pelkästään sen takia, että tulisin treenaamaan. Tulimme puhumaan teille ruokavaliosta ja kunnon levosta ja hyvinvoinnista. Sä voisit kuntokalenterin ensimmäisen luukun. Mä oon Aslak, ravintovalmentaja ja personal trainer, Pronation Fitnessin perustaja. Mä oon tässä projektissa mun hyvä ystävä Villen kanssa. Ville, tulisit sä esittelee ihmisiä? Morjens. Morjesta. No terve. Mä oon Ville, kans personal trainer. Mun yritys on Kuntotupla. Ja meillä on tää projekti Kuntokalenteri. Saatte joka päivä uuden videon. Pientä jotain vinkkiä, tietoa liittyy yleiseen hyvinvointiin. Aiheet tietenkin ravinto, lepo sekä liikunta. Eli katselepa päivittäin, mitä me ollaan saatu aikaan. Hyviä pintaraapasuja. Tervetuloa seuraamaan. No niin, lähdetään tekemään.